Sanotaan, että jouluaamun juomana kahvia. Näihin ei voisi koskea myöskään noihin huonekaluihin. Oh my god. Sitä tarjottiin myös pienokaisille, eli lapsille tarjottiin myös kahvia jouluna. Voidaanko täällä mennä? Joo, voidaan. Siinä on myös tämmöinen hieno vanha Hieno. Oikeesti. Riidan behuda mikä. No tässä on se tyttö, jota mietitte tuolla. Moi moi! Oikeesti hän on ihminen. Mä pelkään. Igan, baby. Täällä asuu semmoinen Pippingin perhe ja tässä on varmaan Pippingin perheen tytär. Ja tiedättekö mikä tuo soitin on? Se on semmoinen kuin kantere. Se on piano. Ei oikeesti. Ei, piano on sellainen kosketin vähän erinäköinen, mutta... Onks täällä? Joo, ei mennä siitä. Me tultiin just sieltä. Mennään tonne päähän. Mä makaan täällä. Mites mikä tää on? Kukas nukkuu tämmöisissä paikassa? Minä. Niin, se on niinku vauva. Mikä toi isonen on? Ketä nukkuu siihen? Sitten ihan Valitettavasti. Ei, voi vaan. Joku iso lapsi. Joku 1000-vuotias. Niin, tää voi. Ai, mikä vuoden tää koti on? Anteeksi. Onko se 1700? Tämä on rakennettu 1730-luvulla ne vanhimmat osat, mutta se mitä tämä nyt esittää, niin se on 1700-luvun lopulta ja 1800-luvun alusta. 1730. Joo, tämä on rakennettu, mutta tämä edustaa nyt semmoisten Pippinkien taloutta. Niin he on asunut tästä 1780-luvulta lähtien. 1780. Joo, ja siitä 1800-luvun alkupuolelle. Sitä aikaa tämä edustaa Mutta tässä nyt, on jos niin katsoo vanha. huonekaluja. Joo, tää on yli 200 vuotta Mennään tänne. sitten elämässä perhettä. Tänne. Kattokaa shakki. Sakkia. Pelataanko shakki? Pelataan. Kato, ostaisi joku pelannut shakkia. Joo, ei pelaa, mutta meillä on. Tässä on vanha. Pääsin oman suven. Tuolla ei siinä apteekki. Ahaa, niin täällä on apteekki. قاضیه؟ اصلا اینجا چه قاضیه نمیشه راست میگی دادگاه اینجا ببین اونجا گناه ها رو میذاره هر کدوم سنگین تر باشه اونو میریزن زندان بهم رأی میدن تمثیل ریدم یگان به خودم گفتم الان میاد منو میزنه حاجی بیرون نیست ببین ریدم به خودم من پلکم درستم Aysa käytetään tähänkin. Mitä? Aysa käytetään tähän. Ei vaan. Joo, siinä ei pääse sinne. Tää on 200 vuotta sitten niin apteekkina. Se on 1780. Tää on 1800-luvun apteekki. Siellä on latinaksi noin kaikkien tämmöistä rohtojen tuolla. Paljon vetolaatikoita. Paljon puskeja. Tässä on tietysti mikä tää on. Mikä? Vaaka, että jossa voitiin mitata sit, jos tää lääke